Arvoisa presidentti Vladimir Putin, pyytäisin suojelusta Venäjän valtiolta minulle ja tansanialaiselle miehelleni Sikelalle. Vierailin Pietarissa 2022 Pietarin televisiossa ja kerroin siellä Side by Side-yhtiöni projektista Tansaniassa ja myös Suomen kehitysavun korruptiota, mitä on tapahtunut Side by Side-yhtiötä ja minua kohtaan. Kävimme myös vierailemassa ja katsomassa sotilaita Pietarissa sairaalassa. Veimme heille myös pullaa, leivottiin pullaa heille ja käytiin kahtomassa ja viemässä vähän heille piristystä. Kun palasin Suomeen, alkoi hirviä vaino minua kohtaan virkamiesten, poliisien, sosiaalitoimen, Kelan ja ihan kaikkien sisarusten ja suvun ja ihmisten toimesta. Ja se vaino oli niin järkyttävää, että he järjestivät minut 2 kertaa pakkohoitoon yli 4 kuukaudeksi Suomen 2 suljettuun sairaalaan. He myrkyttivät minua järkyttävillä huumeilla siellä ja olin todella toimintakyvytön. Menetin 2 kertaa tajuntani niiden lääkkeiden voimasta ja menetin työkykyni ihan täysin. Olen pikkuhiljaa toipunut, mutta se sama vaino jatkuu edelleen ihmisten toimesta ja en saa olla enää kotona rauhassa ja pelkään koko ajan henkeni puolesta, että poliisit ja ambulanssit tulee hakemaan minut kotua, koska he olivat ihan raivona siitä, kun kävin Venäjällä ja haluan tehdä Venäjän ja Tansanian välillä liiketoimintaa ja hyvää yhteistyötä ihmisarvoa kunnioittaen. Olen joka päivä peloissani kotonani Lempäälässä, missä ambulanssit ja poliisit kiertelee kotini ympäri ja en saa olla missään rauhassa. Eilisen päivän olin koko päivän metsässä, kun alkoi tulemaan uhkailevia viestejä ja soittoja minulle. En voi olla Venäjän myönteisyyteni takia Suomessa ja siksi haluamme muuttaa tansanialaisen mieheni kanssa Pietariin ja aloittaa siellä uusi elämä ja liiketoiminta. Pyydän, että järjestäisitte suojelua meille, että voimme aloittaa normaalin elämän. Kiitos.